Hei vaan kaikille ja tervetuloa minun puolesta tänne hyvinvoinnin ja terveyden edistämien päivien. Mun nimi on tosiaan Tiina Ylöstalo, olen erityisasiantuntija hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yksiköstä. Ja tämän seuraavan vartin aikana yritän vastata tähän esityksen otsikon kysymykseen, eli onko arjessa kertyvän tiedon käyttö hyödynnetty sen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Aika ison tavoitteen on ottanut tähän esitykseen, mutta katsotaan miten se selviää. Eli THL:ssä on tänä vuonna starttanut tämmöinen Puhti-hanke, ja Puhti-lyhenne tulee palvelujärjestelmän ulkopuolelta kertyvän tiedon hyödyntäminen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen johtamisessa. Ja tämä hanke yrittää tosiaan vastata tähän esityksen otsikon kysymykseen, ja tässä esityksessä enemmän tuun tosiaan esittelemään tätä hanketta. No vähän johdantona, eli meillähän arjessa tosiaan kertyy jatkuvasti ihan valtavan määrä tietoa, mutta mitä kaikkea tietoa me voitaisiin hyödyntää tähän hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyössä? No esimerkiksi päivittäin kertyy valtavat määrät tietoa elintarvikkeiden kulutuksesta, ja voisiko näitä myyntitietoja mahdollisesti hyödyntää hytetyössä? Ja jos voi, niin miten niitä voisi mahdollisesti hyödyntää? No ihan yleisellä tasolla niin voitaisiin saada tietää, että mitä siellä nyt se suomalaisen ruokakassi keskimäärin, mitä sieltä löytyy. Ehkä vielä kiinnostavampaa tässä hytetyössä voisi olla se, että eroaako näiden niin sanottujen ruokakassien sisältöalueittain. Ostetaanko jollain alueella suhteessa enemmän vihanneksia ja hedelmiä, kasviksia kuin alkoholipitoisia tuotteita ja muita tämmöisiä epäterveellisiä tuotteita. Ja tosiaan tätä voitaisiin tarkastella ihan niin kuntatasolla kuin myös sitten kunnan asuinalueittainkin, jolloin tätä tietoa voitaisiin mahdollisesti hyödyntää siellä kunnan hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyössä. No, toinen esimerkki, eli voitaisiin tutkia jonkun tietyn tuotteen kulutuksen muutoksia pitkällä välillä. Tässä kuvassa on esimerkiksi näkyy Tampereen alueen energian juomien kulutus ihan täältä kesällä, ja siellä selkeä piikkaus näkyy tuolla juhannuksen tienoilla, ja sitten ehkä hieman kulutus rauhoittuu lomakaudella kesäkuun lopussa ja heinäkuun tienoilla. Ja taas sitten jostain kumman syystä energiajuomien kulutus lähtee nousemaan siellä elokuun puolessa välissä. Mun villi veikkaus on, että koulujen aloitus on tähän nousuun osasyynä. No, totta kai arjessa kertyy jatkuvasti paljon muutakin tietoa, mitä voisi mahdollisesti käyttää ja hyödyntää hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työssä. No, nykyään nämä älykellot, mitä aika monen ranteessakin täällä näkyy olevan, niin mittaa jokaisen askeleen lisäksi ja nykyään ihan jokaista sydämen lyöntiäkin, saatikaan kaikkea muutakin tietoa. No, meidän somemaailmasta kertyy koko ajan ihan valtavan paljon dataa, ja osa sieltä on saatavanakin jo ihan alueellisellakin tasolla. Tietenkin kaiken näiden muutaman esimerkin lisäksi niin on myös paljon saatavilla avoita tietoa asuinalueesta, muun muassa ikärakenteista, työllisyydestä ja tulotiedoista, joita yhdessä näiden arjessa kertyvän tietojen kanssa analysoimalla saadaan jo hyvin tarkkakin käsitys alueesta. No, tässä meidän Puhti-hankkeessa niin juuri selvitetään näiden palvelujärjestelmän ulkopuolelta kertyvän tiedon hyödyntämistä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen johtamisessa. Ja tämä hankkeen tavoite tuleekin osittain tuossa nimessä esille, eli meidän ensisijainen tavoite on tutkia uusia tietolähteiden hyödyntämismahdollisuuksia terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen näkökulmasta. Ja näissä hankkeessa käyttävien tietolähteiden avulla on tavoitteena saada ajantasaista tietoa väestön hyvinvoinnin ja terveyshaasteista ihan paikkakohtaisesti. No, tämä arjesta kertyvä tieto mahdollisesti myös täydentää näistä palvelujärjestelmästä, kyselyistä ja tutkimusta kertyvää tietoa, tavoittaa myös niitä ryhmiä,
joita ei tavoita näillä muilla tiedonkeruumenetelmillä. Ja me tässä hankkeessa tullaan tekemään tämmöinen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen suunnitteluun raportointinäkymä, joka tulee siis kunnan suunnittelijoiden ja päättäjien käyttöön ja jonka avulla mahdollisesti näiden asualueiden nähtäisiin ajantasaista hyvinvointia näitä terveyshaasteita. No, tämä hanke on vuoden mittainen pilotti ja se toteutetaan Tampereella sisältäen tiedonkeruusta ihan sinne tähän raportointinäkymän muodostamiseen. Ja emme lähde näillä käytettävillä olevilla tiedonlähteillä ihan kaikkia terveyshaasteita aluksi tarkastelemaan, vaan valitsemme tähän hankkeeseen teemaksi nuorten syrjäytymisen. Ja tähän teemaan liittyviä ilmiöitä tulemme tosiaan sitten tarkastelemaan näiden aineistojen avulla. No, paljon jo puhunut näistä kyseisistä tietolähteistä, mitä mahdollisesti käytämme tässä hankkeessa. Eli olemme yrittäneet koittaa kerätä mahdollisimman erilaisia aineistoja tähän hankkeeseen. Me käytämme tosiaan muun muassa tämän S-ryhmän toimipisteiden päivittäistarvojen myyntitietoja. Eli meillä on tällä hetkellä Pirkanmaan myymälöiden päiväkohtaiset myyntitiedot ihan jokaisesta tuotteesta. Ja tämä aineisto on aika massiivinen, eli ihan yhden kuukauden myyntitiedot vaatii noin 7 miljoonaa riviä, ja huomioon tässä on vain Pirkanmaan myyntitiedot. Ja näiden myyntitietojen lisäksi on tuotteista tosi paljon saatavilla tarkkoja tietoja, ihan ravintosisällöitäkin. No, vähän tämmöinen toisen tyyppinen tieto, mitä hankkeessa käytetään, on harrastajakilpalisenssien lukumäärät alueittain, jotka saadaan Olympiakomitean Suomisport-palvelusta sekä Pallo- ja Voimisteluliitolta. Ja tämä Olympiakomitean Suomisport-palvelu, niin sieltä voi hankkia kilpalisenssejä, harrastepasseja ja osallistua muun muassa urheilutapahtumiin sekä myös urheiluseurojen jäsenyydet voidaan sitä kautta hankkia. Suurin osa Suomen lajiliitoista käyttää tätä Suomisport-palvelua tällä hetkellä. Jopa 85 lajiliittoa käyttää. Nämä kaksi isoa lajiliittoa, Palloliitto ja Voimisteluliitto, käyttää ihan omia lisenssipalveluita, ja joten me tosiaan tullaan sitten täydentämään tätä Suomisportin tietoa näiden tilastotiedoilla. No, sitten tulemme käyttämään myös tässä hankkeessa somesta kertyvää tietoa, jota siis kertyy valtavasti päivittäin ihan koko ajan ja vielä kaiken lisäksi hyvin monilta eri kanavalta. Käytämme Futusome-palvelua tämän someaineiston tiedonkeruussa sekä lisäksi tulemme käyttämään tämmöisiä piiloverkoista kertyvää dataa ja mahdollisesti myöskin nuorten käyttämää Jodel-sovellusta, sieltä saatavaa aineistoa. Ollaan myös käyty keskustelua Mieli ry:n kanssa, jos voitaisiin sekaisin chat-aineistoa hyödyntää tässä hankkeessa. No, tämä somedata on oikeastaan ainut näistä, joka päivittyy jatkuvasti meille. Ja näitä muita aineistoja sitten päivitetään noin 3 kuukauden välein, eli tullaan saamaan hyvinkin ajankohtaista tietoa. Ja näitä datalähteitä niin tullaan tosiaan käyttämään näiden avoimen paikkatietojen lisäksi. Tullaan mahdollisesti myös muitakin datalähteitä käyttämään, mutta uskoisin, että me nyt näillä päästään aika hyvin alkuun. No, tässä diassa on sitten kuvattu, että mitä me hankkeessa edetään, eli miten se tieto lopulta päätyy sinne HYTE-työhön. Eli ollaan tehty jo tosi paljon yhteistyötä yritysten ja järjestöjen kanssa kesän aikana ja syksyn aikana, ollaan yhteistyösopimuksia kirjoitettu ja ensimmäisiä aineistoja ollaan saatu. Ja aineistot alkaakin olemaan meillä pikkuhiljaa kasassa. Ja nämä aineistot tosiaan, niin kuin aikaisemmin jo sanoinkin, on aika valtavia. Eli voidaan jo kyllä ihan hyvin puhua big datasta. Näiden aineistojen käsittelyssä ja analysoinnissa tullaan hyödyntää tekoälyä, muun muassa tiedon louhintaa ja neuroverkkoja. Me tullaan siis tarvitsemaan tosi paljon laskentatehoa, ja teemmekin nämä kaikki analyysit tuolla CSN virtuaalikoneita käyttäen. No, lopulta sitten, kun olemme nämä
analysoitu nämä aineistot, niin nämä analyyseissä saatavat tiedot viedään tuonne raportointinäkymään Tampereen kaupungin hyvinvoinnin ja terveydellisen tiimin käytettäväksi, ja sitten sitä jatkuvasti päivitetään. No, me ollaan tällä hetkellä vasta alkamassa rakentaa tätä raportointinäkymään, eli valitettavasti minulla ei ole vielä siitä teille mitään tarkempaa näytettävää, mutta näytän yhden hyvin kevyöhkön esimerkin, mitä tietoa siellä voisi olla näistä meidän tietolähteissä. No, tässä, eli tässä esimerkiksi voidaan näkyy lisenssiharrastajan osuus alueittain. Ja kyseessä on siis Tampere, jos kaikki ei tunnista kyseistä aluetta. Ja tässä ollaan siis alueen lisenssien määrä suhteutettu alueen samanikäiseen väestöön. Ja kuviossa nähdään, että eri aloilla on eroa näiden 7-17-vuotiaiden lisenssiharrastajien osuuksissa. Eli mitä siis tummempi on alueen väri, sitä suurempi on lisenssiharrastajien osuus. No, tätä voisi sitten lähteä tarkemmin siellä kunnan hyttätyössä miettimään, että minkä takia jonkun alueen osuus on pientä, johtuuko se liikuntapaikoista, johtuuko se toiminnasta vai mistä se johtuu. Ja tarkemmin tätä voisi lähteä vielä perkaamaan vielä pienemmissä ikäryhmissä ja tosiaan nähdä, että jollain alueella tietyissä ikäryhmissä on ihan hyvin näitä lisenssiharrastajia ja taas jollain on hyvin vähän ihan kaikissa ikäryhmissä. Ja tästä aineistosta nähdään ihan tämä tuttu trendi, eli 11-12-vuotiaana harrastajan osuus on suurimmillaan ja sitten liikkuminen liikunta- ja urheiluseurassa vähenee reilusti siellä teini-iässä. Jollain alueella vähän enemmän ja jollain alueella sitten vähän vähemmän. No, tässä on tietenkin hyvä muistaa, että nämä lisenssiharrastajien määrä, niin tähän ei nyt kerro millään lailla lasten ja nuorten liikkumisen määrästä, mutta vastaa ainakin kysymykseen, että harrastaako alueen lapset ja nuoret ohjattua liikuntaa. No, tässä vasta pientä maisteista hankkeen tuotoksista. Ja jatkossa tosiaan tulemme tekemään asuinaluekohtaisia profiileita käyttäen näitä kaikkia tietolähteitä. Eli palataan näihin tarkempiin analyysien tuloksiin sitten vähän myöhemmin. No, tuun päättämään tämän mun esityksen ihan samaan kysymykseenkin kuin millä aloitin. Eli onko arjessa kertyvän tiedon käyttö hyödynnettävissä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä? Mun vastaus on, että paljon on potentiaalia, mutta vielä on paljon pitää selvitellä. Eli näillä näkyvin ollaan vuoden päästä vähän viisaampia. Kiitoksia.